Tässä videossa käyn läpi, mitä Wunderrunon tarjoaa ja herääkö sen kohdalla kysymys, onko kyse luotettavasta kaupankäyntialustasta vai riskialttiista palvelusta. Tarkastelen olennaisia asioita, kuten toimintaperiaatetta, viestintää, läpinäkyvyyttä ja sitä, mitä sijoittajan kannattaa huomioida ennen rekisteröitymistä. Wunderrunon esiintyy sijoitus- ja kaupankäyntiaiheisena palveluna, mutta tällaisissa palveluissa tärkeintä on aina varmistaa, kuka niitä oikeasti hallinnoi, missä yhtiö toimii ja millaiset ehdot käyttäjälle annetaan. Jos tiedot omistajasta, lisenssistä tai asiakastuesta ovat epäselviä, se on aina varoitusmerkki. Toinen asia on lupaukset. Jos alusta korostaa nopeita tuottoja, automaattista voittoa tai helppoa rahantekoa ilman riskiä, kannattaa olla erityisen varovainen. Rahoitusmarkkinoilla ei ole varmaa voittoa ja jokainen toimeksianto sisältää tappioriskin. Kolmas tarkistettava kohta on käyttöehdot ja nostot. Ennen talletusta on hyvä selvittää, miten rahojen kotiutus toimii, onko piilokuluja ja pyydetäänkö lisämaksuja ennen nostoa. Monissa epäselvissä palveluissa juuri kotiutusvaihe paljastaa eniten. Wunderrunon nimen ympärillä kannattaa siis tehdä perusteellinen taustatarkistus. Löytyykö virallinen yhtiötieto, vastaavatko yhteystiedot todellisuutta ja onko palvelulla selkeä sääntelyasema. Jos näitä tietoja ei löydy helposti, turvallisin vaihtoehto on pidättäytyä talletuksista. Yhteenvetona, ennen kuin käytät Wunderrunon palvelua, tarkista taustat, ehdot ja riskit erittäin huolellisesti. Tämä video on vain tiedoksi, eikä se ole sijoitusneuvontaa. Kaupankäynti sisältää aina riskejä ja voit menettää osan tai kaikki sijoitetut varat,